olen saanut tappouhkauksen. Tervetuloa lähetykseen. Mitä vittua? Niin oletko sä liittymässä Greenpeaceen siksi, että sä haluat pelastaa maapallon vai sen takia, että sä haluat tuhota sun äidin? Jos mä kerron sulle huomenna. Kaikkien harhaoppisien on kuoltava. Yksinkertaista, rakas Watson. Possessiivissuffiksi väärinkäyttö. Sisään. Olet sä mun opiskelijoita? Jees. Me tarvitaan uusi liiketoimintamalli tätä laitosta varten. Ilmastonmuutostutkimusyksikkö INTY palvelisi asiakkaita. Hei, mä en oo seksityöntekijä. Mistä tää sun mielestä kertoo? Vihreys kelpaa korvikkeeksi ihan mille tahansa. Mitä? Seuraavaksi selvitetään intiimit suhteet kollegojen kesken. Juu, heittele mua isommulla ja senellä. Heittele mua scrappenapula. Voisitko keksiä yhtäkään syytä, miksi joku jättäisi tappouhkauksen sinun 4-litraisen, 8-sylinterisen Jaguar XK-8 tuulilasin pyyhkimen alle? Oletteko te ilmastonmuutoksen kieltäjä? Ei ole todisteita siitä, että hiilidioksidi on syypää 1900-luvun lämpenemiseen. Te taidatte olla aika yksin tämän uskomuksenne kanssa. Se ei ole uskomus. Mä olen tutkija, mä en usko mihinkään. Meidän on pakko pidättää sut virantoimituksesta. Rikotaanko me lakia? Kyllä! Yes! Tää on sulle. Mulle? No ihan sama. Hei, mä olin hauska tavata. Hei, kutsu ihmisluokkainen sepä raita! Hei! Mitä tää nyt on?